olette kuuluisia teidän etanoista. Kyllä, pitää okay. paikassa. Itse asiassa te valmistatte etanoita myös aivan itse, eikö näin? Suurin osa tulee Italiasta. Okei, okay, selvä. Ja meillä on myös tällaisia Porvoon etanat työkkeellä. Kyllä, kyllä. Kyllä, mutta sä olet myös tullut mukanasi ison lautasellisen eläviä etanoita. Pitää paikassa. Yleensä taikurit pyytää valitsemaan kortin. Mutta nyt kun meillä on etanoita, mä pyytäisin sua valitsemaan etanan. Okei. Okay. Okei, okay, eli ota sieltä semmoinen mieluisa. Vaan? Ihan mikä vaan, semmoinen, mikä näyttää susta semmoiselle miellyttävälle. Tässä on nätin näköinen kaveri. Oikein hieno. Eli nytten, tää on sun etana. Nämä on vähän tämmöisiä liukkaita, limaisia miljaskoita. Eli jos vähän pyyhitään sitä kuorta, pikkusen kuivataan. Noin, hyvä. Ja nyt mä haluaisin, että sä merkkaisit tämän sun valitsemasi etanan. Eli pistä siihen vaikka sun omat nimikirjaimesi. Pistä ne suurella, että kaikki varmasti saa sitten selvää, että ei voida erehtyä. TL. Pistä vielä jotain muuta merkkiä sinne, että vähän että varmasti näkee, koska se on pikkusen märkä, siihen on vaikea piirtää. Hyvä. Tähtikuvio. Tähtikuvio. Ja nyt sitten, jos sä voisit näyttää sitä tänne kameralle, että kamera varmasti näkee, mille tää sun etanasi näyttää. Okei? Okay. Näettekö te? Hyvä. Okei. Eli nytten mulla on pieni tehtävä sulle. Otetaan täältä liina. Ja mä laitan tämän etanan tänne piiloon tämän liinan alle. Okei. Okei. Ja nyt jos sä voit vaikka pidellä sitä sormiesi välissä, vain toisella kädellä. Pidä vaikka sille noin. Hyvä. Tunnet sä se etanan siellä? Joo. Okei. Okei. Itse asiassa mä olin kiinnostunut tästä, että etanat elää aika myöhään, siis niin kuin erittäin vanhaksi. Aika vanhaksi, joo. 5-8 vuottakin voi olla. Okei. Mitä sä oot mieltä, että minkä ikäinen tämä etana suunnilla on, mitä sulla on siellä sormien välissä? Tämä on varmaan 3-vuotias ainakin, musta tuntuu siltä. Okei, hyvä. Eli nyt voitte sun kollegat myös kokeilkaa, että siellä on tämä etana. Okei, hyvin on siellä sormien välissä. Mm-hmm. Eli nyt jos me siirrymme vähän tähän tölkin päälle, nostat kättä hieman ylös ja sulla on se etana siellä tiukasti sormien välissä. Kyllä, kyllä. Kohta mä lasken 3 ja kun mä lasken 3, mä napsautan sormia. Ja kun mä napsautan sormia, sä tiputat sen etanan. Eli päästät irti sitä etanasta. Okei. Okay. Eli 1, 2, 3, napsautan sormia, päästät etanasta irti. Tehdään näin. Okei. Okay. Onko valmista? 1, 2, 3, päästä irti. Okei. Okay. All right. Eli. Missä? Meidän etana on nyt hieman hävöksissä. Eli nyt me otetaan tästä tämmöinen lautanen ja mulla on sulle tölkin avaaja. Okay. Tämä tölkki on teidän oma tölkki, joo, eikö näin? On. Sä olet valinnut etanan, sä olet merkannut tämän etanan. Pitää paikassa. Ja nyt sä aukaiset tämän tölkin etanoita. Alright. Hyvä. Hyvä. Okei. Okay. Ja nyt, jos sä voisit varovaisesti kaataa tämän etanatölkin tänne lautaselle hitaasti, että kamera näkee. Kaikki etanat sinne lautaselle. Okei. Okay. Ja näet sä jotain erikoista siellä? No, tää yksi elää vielä. Se yksi elää siellä. Elääkö muut? Ota se etana pois sieltä. Ota se etana pois. Joo, pidä sitä kädessä. Aha, ja käännä se niin. Katsotaan, mitä siinä kuoressa lukee. No niin, siellähän se oli. Oho. Siinä on sun omat nimikirjaimesi. Makee temppu.